Hei taas! Tänään puhumme yhdestä kauneimmista sängymalleistamme, Palazzo Premium Lux jenkkisängystä. Sen ulkonäkö on todella upea ja se tuo tyylikkyyttä sekä ylellisyyttä jokaiseen makuuhuoneeseen. Tämä sänky on valmistettu Euroopassa, kuten kaikki Lux-kasan sängyt ja sohvat, ja sen laatu on huippuluokkaa. Kaikki materiaalit ja yksityiskohdat on suunniteltu kestämään ja näyttämään kauniilta pitkään. Sängyssä on myös LED-valaistus, jonka voit tarvittaessa himmentää tai sammuttaa kokonaan. Molemmilla puolilla on suuret vuodevaatelaatikot, jotka tarjoavat runsaasti säilytystilaa peitoille, tyynyille ja muille tavaroille. Ja mikä parasta, sänky voidaan räätälöidä täysin sinun tarpeidesi mukaan. Voimme tehdä sen koossa 120 senttiä, 140 senttiä, 160 senttiä, 180 senttiä tai jopa 200 senttiä. Voimme myös vaihtaa sängyn värin mihin tahansa toivomaasi sävyyn ja muuttaa koristekivet napeiksi, jos haluat. Paketti sisältää kaiken mitä tarvitset. Runko, patjat, sijauspatja, pääty, LED-valot ja säilytys. Jos haluat täydentää kokonaisuuden, meillä on myös yöpöydät, jotka voidaan tilata värissä ja kankaassa kuin sänky, sekä rahi, jos tarvitset lisää istuma- tai säilytystilaa. Tule showroomiimme Helsinkiin ja ihastu tähän ylelliseen sänkyyn.